Mihin arvoon me mennään tänään? Saanko mä päättää? En mä tiedä. Mennään Brentsääriin. En mä tiedä. Mihin me mennään? En mäkään tiedä. Me ei tiedetä mihin mennään. Mut nyt on syyskuun puoliväli ja mennään jonnekin. Mm. Aurinko paistaa ja kivat kelit. Se ei pitäisi sataa nyt. Niin. Nii. Me tässä ollaan pari tuntia arvottu, minne me mennään, ja me lähdettiin tuonne Brentsääriin päin ajelemaan, mutta nyt me tultiin ehkä siihen lopputulokseen, että me mennäänkin Stensääriin, ehkä. Ei me tiedetä vielä. Varpulla on taas kakut mielessä vaan. Ohjaas nyt sit silleen, ettei törmätä tuohon tolppaan. Me päädyttiinkin nyt sen Stensäärin sijasta Birsääriin, mikä on periaatteessa sen Stensäärin täysin ihan siinä vieressä vastapäätä. Tää on tässä on laituri ja lenksut, mihin pääsee kiinni, ja perä joutuu laittaa ankkuriin sitten. Tää on tämmönen paikka ihan hyvä. Täällä on Roope jätepiste ja huusi. Huusi löytyy. Löytyy? Joo. Okay, hyvä. Se on ihan hyvä juttu, että me pärjätään tässä ihan hyvin. Stensääri jäi väliin sen takia, koska se on aika täynnä. Täynnä tuolla. Toisella puolella, että antaa heidän olla siellä. Tää on ihan hyvä paikka. Tässä on, me voidaan estellä meidän kurmaa ruuatkin tänään. Joo. Täällä on HK-neinestä. Punaveripaistossa. Ja jalostajaneinestä. Joo. Molempia tasaisesti. Mut on meidän salaattiakin. Joo. Ei niistä. Ja täällä on satamamaksu 7 € yö. Siellä on kirjekuoria, mitkä voisit pistää rahaa sinne ja heittää tuohon postilaatikkoon. Ja elikkä peräankkuri ja keulalaituri. Tää on semmoinen paikka. Täältä Birsääristä sä voit myös lainata soutuvenettä tosta noin ja soutaa tonne Stensäärin puolelle sitten. David Hautin tuosi kuulet ystävällisen asiantuntijan. Katsotaan, onko se nyt? Tuskin. Mä osaan kiivetä vaan silleen, niin kuin mä veneeseenkin kiipisin, että mä heitän jalat sinne ylös. Mutta on tuollainen onttokohta, niin musta tuntuu, että siellä on hämähäkkiä ja kaikki tyyppejä. Ei olla. Tarvii kuntata mut perseestä.
Siellä on hämähäki seitteen, mä näen sen. Okei. Okay. No. Joo. Me ollaan täällä Varpun kanssa vähän sen niinku sienimetsää, mutta me ollaan osa opittu tässä se, että me ei ymmärretä niistä mitään. Että me ei tunnisteta näitä yhtään. Jos meidän pitäisi elää luonnon armoilla, niin me luultavasti saatais myrkytys ja kuoltais. Joo, se voi olla. No kärpässienen tunnistaa kyllä. Mut muuten kyllä, niin ei. Vaikee näitä sanoa. Kato, juu, tässä on taas tämmönen. Tuo on mun lemppari syysväri. Ei mitään kärryä, mikä tämäkin on. Juu, ei. Ei. Tässä on harmaa. Siinä on kans sieni. Ja sit sen vieressä on tommonen söpö pienempi. Niin on. Ei näistä tiedä niinku mitään. Uskaltaako niihin koskea edes? Tuossa on tommonen paskasieni. Jaa, siinä on. Tää me tunnetaan. Tää on nimeltään paskasieni, eli pasi. Se on limainen ja haisee pahalta. Niin. Joo. Se me tiedetään, mutta muuten tää sienestäminen on aika heikko. Tuolla Stensärin puolella löytyy joku pieni kyläkauppa ja sitten siellä on myös tilaussauna, mikä nyt jää kyllä Saaristomeren saunoilla sitten toiseen kertaan, kun me ei jakseta lähteä soutamaan ja kellokin on sen verran, että siellä on ehkä vuorot mennyt jo, mutta... Ja me ei jakseta mennä kyläkauppaan, koska meillä on karkit omasta takaa. Niin. Yes. Nyt on karkkipäivä. Ja niinpä. Niillä soutuveneillä pääsee sinne soutelle sitten. Se olisi ihan hauskaa niin kuin muuten vaan. Joo, mutta niillä on... miten se oli? Harhailu kielletty. Niin. Joo, semmoinen yleinen harhailu kielletty. Niillä saa vaan ylittää tosta. Mutta me ollaan taas täällä luontopolulla ja metsässä samoilemassa nyt. Mutta meillä ei ole rolloa. Me ei ole rolloa. Rollo toi haluttiin hoitoa Faijalle ja mikä siinä se oli pakko jättää sinne. Nyt on ihan orpo-olo, kun ei ole koiraa missään. Mm. Taisi ollut kyllä ihan hyvä. Mut nyt ei tarvitse murehtia niistä punkeista ihan niin paljon kuin miskaan. Kato kuinka paljon täällä on muurahaiskekoja. Tossa on kaksi isoa. Tossa on yksi, tossa on vielä kolmas. Aika hienoja, isoja.
No niin, nyt meidän aamu valkenee tämmöisenä aika kauniina täällä Pirssäärissä. Ja tähän aamupäivään ja iltapäivään on luvattu semmoista 1 metriä, 2 metriä. Ei. 1 notsia, 2 notsia. Aika vähän tuulta kummiskin ja tässä on tämmöinen ihan pieni tuulenvire nyt tuntuu, mutta katsotaan joudutaanko me nyt sitten moottoroimaan kotiin, mutta ei se haittaa. Ehkä se tuuli yltyy siitä vielä. Kyllä tässä kävi nyt vähän niin kuin me epäiltiinkin, että ei täällä juuri mitään tuule, niin me joudutaan nyt sit moottoroimaan tässä. Koti on varmaan sit koko matka. Mut on kyllä hieno päivä. Tää on melkein yhtä, tai tää on varmaan lämpimämpää kuin oli toukokuun lopussa tai kesäkuun alussa. Tää oli kuntavatakki aina päällä silloin, kaikki reissu. Nyt kelpaa, tää on melkein kesä. Niin onkin. Tämä on meidän kesä. Kesä noin niin kelejä. On kyllä hienoa. On tämmöisessä syksyisessä saaristomeressäkin joku oma tämmönen viehätyksensä. Tämä moottori niin kyllä meidän mielestä todella tylsää puuhaa. Tästä tulee aika pitkäksi, kun ei ole mitään tekemistä. Ei tämä moottoriveneily oikein meidän homma, mutta välillä sitä on pakko treenata sitäkin. Kyllähän täällä nyt voisi porjeet nostaa, mutta meidän kotimatka kestäisi 20 tuntia sitten varmaan. Ehkä, että se on vähän liikaa kumminkin, kun täytyy ehkä huomenna sitä työkuvioa vielä miettiä. Onneksi meillä on Eikka ajamassa tuolla noin. Ei tarvitse itse vaivautua olla kiinni koko aikaa. Vähän välipahaa. Evästä, että jaksaa taas tätä rankkaa moottoroita.